Rimo täällä, tämä on Viibe Chatsin kokoelmakatsaus. Jotenkin käsittämättömästi tämä on jotenkin ehkä jopa melkeinpä historiallista, koska mä oon itse kasannut tämän kokoelman. Siinä meni just semmoset about parikymmentä minuuttia ja siinä meni noin 50 tonnia, mutta että näin, että saadaan tämmönenkin vertailukohta tähän sitten, että mitäs nyt näistä paketeista tulee, kun mä oon itse kasannut tämän kokoelman. Winnipeg Jets, siis 28 kortti, 9 kultapakettia. Tää jäi just sen takia, koska kun mulla oli se sponsorisopimus Puntilan kanssa, niin se oli tehnyt se Winnipegin jo. Ja mulle tuli yksi tossa just ennen sitä sanomaan, että ois täällä mulla Winnipeg, voisko lainata, missä mä tyhmänä sanon, että ei, koska mä luulin, että se tulisi sieltä, mutta ei tullutkaan. Joten mä kasasin tän sitten itse tässä yhtenä hauskana sunnuntai-iltapäivänä, kun oli sitten tässä aikaa, niin ei tässä se enempää. Winnipeg Jets on siis 28. kokoelma. Kuten nähdään, niin täällä on enää Washington ja Chicago on enää. Tän jälkeen jäljellä näistä ja sitten tietysti nämä paitakokoelmat, niin Untradable 5-7 täällä. Mutta Winnipeg, niin tää on tässä vaiheessa kun mennään, niin tää oli vielä marraskuun loppua. Just sen takia mä yritin ajoittaa tätä marraskuun loppuun, että sais vielä mahdollisuuden nostaa jotain moveja sieltä paketeista. Täällä on Brian Lill 86, Andrew Ladd 86, ei mitään maksaa joku 2 tonnia varmaan silloin kun tää video tulee ulos. Blake Wheelerista oli movi tällä hetkellä ulkona, takasi ehkä vähän liikaa hintaa sillä 15 tonnia. Sitten Winnipegillähän on nämä vasemmat pakit aika Enströmin kahallakin, niin voi sanoa, että aika heikkoja, mutta kolme hyvää raitin pakkia. Myers oli tullut jo kokoelman paketista aikaisemmin 6-5 tonnia, Bufflin 20 vajaat. Se on itse asiassa kallein tässä kokoelmassa, vaikka en mä nyt tiedä miten hyödyllinen se nyt itse asiassa on. Ja Pavellekin vielä, no se on 85 vaan. Ja sitten kun seurahistoria onkin niin vanha, että ei tänne ole jaksettu niitä Atlanta vanhoja paitoja tunkea, mutta mä mietin, että miksi ei, koska se nyt on osa seurahistoriaa kuitenkin. Mut ei, täällä on vaan jotkut sekoitetut Winnipeg-paidat Arizonan franchisen kanssa ja sitten taas nuo tuoreet paidat. Mä nyt en tiedä, miksi ne Atlantan paidat on hävitetty tästä paidasta ihan pelistä ihan kokonaan. Mutta tää on jänskä tää Winnipeg siitä, että tämähän on niinku, mitä keskiarvoisesti pystyy kattoo jostain sivulta, niin tää on niinku pisin joukkue NHL:ssä. Mistä se johtuu? No se johtuu semmoset jutut, että täällä on Bufflin 196, Myers 203, ei nää muut sitten, mutta täällä on niinku kaikki on semmosia aika pitkistä loppujen lopuksi. Maalivahdit 191 molemmat. Sitten toi Truba, kato tää Postmakin on 191, tää on ihan järkyttävää täällä. Sitten vielä, vaikka siellä on jotain poikkeuksia, niin kuin Enströmi, niin silti Wheeler 196, Lauri 196, Läädi 191. Siis just tälleen näin, niin tää on hirveä biistitiimi tää Winnipeg kyllä. Mutta tos näkyy toi päivämäärä nyt sitten tuolla noin. 57 tonnia vaan tolla hetkellä, siis toi on järkyttävän vähän. Hintalaatusuhde on aivan huikaiseva, 6,3. Ja rareen korttien keskiarvo on legit 85,0, koska tähän ei ole päivitetty lisää uusia äijää mistään. Yhteensä siis 5 äijää peräti yli sen 85, ja sen takia tästä saa peräti 9 pakettia, vaikka tää on niin halpa kokoelma. Joten mennään ihmettelemään niitä paketteja. Tää on viimeinen tämmönen todella halvan hintaluokan kokoelma näistä, kun sen jälkeen on vaan enää Washington ja Chicago, jotka kumpikin maksaa niin kuin lähemmäs milliä. En tiedä sitten milloin nämä tulee ulos, mun pitää taloudellisesti tasapainottaa ne kokoelmavideot, milloin ne tulee ulos, mutta se siitä. Avataan paketit siis saman tien, lähdetään heti liikkeelle. Mulla on ne tuolla kokoelmaskin jopa noin Winnipegit, mä nyt hyppäsin suoraan tänne. Blackmantle Arthur. Ei kyllä samoilla linjoilla jatketaan mitä aikaisemminkin kokoelmavideoissa on. Tää nyt mun tuuri on vaan ihan surkeaa kerta kaikkiaan. Winnipegin paita, mutta mulla on ne kaikki untradable ne Winnipegin paidat, sen mä kyllä tiedän. Seuraava. Williams 85, Johnson 84, ne on molemmat kyllä ja mä tiedän sen. Hyvä sijoittuminen kuitenkin, sen voi käyttää tulevaisuudessa. Palautumisia en tarvitse, mä otan sen tosta noin vaan. No viimeinen myynti 1250, ei se kyllä paljon meinaa tässä vaiheessa. Tää on niin brutaalia tää koko meininki täällä hutissa tällä hetkellä. Mitä mä edes odotan näistä paketeista? Mä muistan, mä saan joskus semmoisen kysymyksen, että mitä mä odotan oikeastaan näitä paketeista. Mä odottaisin vakiokokoonpano äijiä, joilla mä voisin pelata niinku vakiotiimissä, ykköstiimissä. Semmosia äijiä. Se on kyllä aika epätodennäköistä, että näistä tulee. Te ootte kyllä nähnyt, että ei näistä oikein paljon mitään tuu, mutta no ei ainakaan mun kohdalla.
Ja taas Gardner Kulemin. Toi oli toi All-Star logo, mulla on Kulemin kokoelmaan. Ja toi paita. Montrealin vanha paita. Ei näytä kauhean makoisalta taaskaan. Oho, no ne mä hoitelen myöhemmin. Stone, Starling, Darling, eikö tää Stone jo kuitenkin uusi äijä? Ei. Ei täällä ole mitään uutta. Kuvan kuverin 80-luvun paita. Maalivahti plus vitonen. Melkein meni silmien ohi. En mä jaksais alkaa huutaa täällä pikkuhiljaa. Pitäisikö siirtää mikkiä vähän lähemmäs, että pystyy puhua, kun taas semmonen fiilis puhumisessa. Clark McArthur uudestaan. Pikamyyntipaketti. Neljä vielä. Ei näistä vaan, siis näistä ei vaan nyt tuu. Näistä ei vaan nyt tuu yhtään mitään. En voi käsittää. Ei mihinkään. Siis tää kaksi kokoelmaa enää tän jälkeen. Mitä täältä on tullut? Jos miettii sitä viime vuottakin, niin kyllä sekin oli viime vuoden kohdallakin aika basti, jos sitä Burea ei olisi tullut. Siis muutenhan se, eihän sieltä olisi mitään muuten sitten tullut sen Bureen lisäksi. En mä muista, että sieltä olisi. Se koko sarja kiteytyi siihen. Koitan vaan tehdä näitä kokoelmia, niistä sitten videot, avaa näitä paketteja täältä. Huikea viihdearvo varmaan täältä, kun näistä ei mitään tule. Mutta se on siinä, kun ei voi vaikuttaa siihen. Ei voi vaikuttaa. Siihen mitä näistä tulee. Kokoelman täytettä. Tää hyötyy niistäkin. Kuulemma täydet 10 palaavan käyttäjän pakettiin saa jollain 100 kortilla kokoelmassa. I'm so done. Gardiner uudestaan. Se piilottelee joku unrare takana, joku beagle. Tämä paskan määrä on aivan hävettävän hirmuinen. Joo. Toivossa on hyvä elää, joo. Se oli kai sit siinä.